Ja lämpimästi tervetuloa Tietokeskuksen ja WithSecuren kanssa toteutettavaan tietoturva- ja kyberturvallisuuswebinaariin. Ja täällä tosiaan äänessä Pukkasen Heli Tietokeskuksen markkinoinnista ja sitten meillä on Jassu markkinoinnista kanssa tuottamassa tätä webinaaria. Ja meidän ei tarvitse Jassun kanssa olla täällä ihan kahdestaan puhumassa kyberturvallisuusasiaa. Meillä on WithSecureltä Juha-Matti Heljaste ja Ville Korhonen. Saataisiko herrat kameraan? Tervetuloa, kiva kun olette mukana. Heipä hei, täällä ollaan paikalla. Täällä ollaan kurkkimassa, miltä näyttää maailman tältä puolella. Me ollaan muuten Kuopiossa, vaikka tämä nyt menee oikein taas ympäri Suomea esitykseksi. Hyvä juttu. Tervetuloa. Ja sitten meillä on vielä Tietokeskukselta meidän taloon edustuvassa Kinnosen Jari. Terve Jari. Missäs päin Suomea Jari mahtaa olla? Moro täällä Chadin konttorilla istuskellaan ja mielenkiintoista aihetta kuunnellaan tänään. No niin, hyvä juttu. Sitten muutama ihan käytännön asia. Eli me ollaan tällaisessa live event -tapahtumassa. Te tulette noin 30 sekuntia meitä jäljessä. Eli tämä on tällainen niin kuin live striimi. Ja sitten eli sellainen niin kuin valitettavasti sellainen niin kuin vuorovaikutus meidän ja sitten teidän kanssa ei niin kuin toimi, mutta joka tapauksessa se mitä me voidaan tehdä, niin me sitoudutaan vastaamaan muutamiin ennakkokysymyksiin, joita te olette meille lähettänyt aivan tosi runsaan joukoin. Kiitos niistä kaikista. Niin näihin ennakkokysymyksiin me vastataan sitten kootusti webinaarin päätteeksi. Me ollaan muutama sellainen teema nostettu sieltä, mitä me haluttaisiin sitten laajemmin käsitellä. Mutta pitemmittä puheitta, te olitte tätä kyberturvallisuusasiaa ja tietoturvaa tullut tänne kuuntelemaan, niin mä päästän nyt tässä vaiheessa Juhiksen ja Villen ääneen. Olkaapas hyvät. Kiitos. Laitetaan täältä vähän ruutua jakoon teille ja lähdetään juttelemaan tuosta tietoturvasta ja kyberturvallisuudesta. Saadaanko me Juhiksen ruutujako? Tässä vähän eri sininen tulla näkyviin. Teillä on vaalea, teillä on turkoosimpi sininen. Me mennään enemmän violetin kanttiin. Nyt meni Villen päännökseen. Tässä Juhi saada presenteriksi, niin sitten olisi homma ok. Nythän me alettiin säätää ihan urakalla. Täällä ei kyllä nyt Juhiksen esitystä näy lainkaan, että sisältöpuolella näkyy vain minun slaidit. Tiedän, se näkyy meillekin. Voitteko laittaa nuolesta ja Jaani, niin saatte esityksen pyörimään. Nyt näkyy oikein. Nyt lähdetään löytämään oikeaa paikkaa. Hyvä. Uusinta yritys. Onneksi nämä on näitä live-tapahtumia, niin näissä on nämä demo-efektit toimii aina. Yes. No niin, Ville istuu vieressä, se on tuo harmaanpaitainen ja mulla on tämä, mikähän tämä tiilenpunainen paita onkaan, niin voidaan tunnistaa meitä näistäkin jutuista, mutta WithSecurelta sales engineerejä molemmat. Kyllä. Business Security Business Unitista, joka on suomeksi sanottuna myyntiyksikköä, me ollaan siellä kotimaan myyntiyksikössä töissä ja me lähdetään suoraan asiaan. Kyllä. Aloitapa Ville sinä kertominen. Hypätään tästä tähän maailmanpoliittiseen tilanteeseen ja Ukrainan sota nyt on varmasti näkynyt joka puolella ja tuosta jos katsotaan, että miten tapahtumat lähti etenemään Ukrainassa, niin 24. päivä helmikuuta tankit lähti vyörymään sieltä Ukrainan rajojen yli, mutta siitä mennään viikko taaksepäin, niin Amerikan maalta siellä kyberturvallisuuskeskusta vastaava organisaatio CISA ilmoitti, että nyt on havaittu poikkeavan paljon venäläistä tiedustelutoimintaa erilaisissa yrityksissä. Ja tuossa on ylärivissä yrityksiä, joihin nämä tiedustelutoimenpiteet on suunnattu. Noista kaksi ensimmäistä menee helposti, voidaan vetää tuonne sotateollisuuteen sitä linkkiä, mutta sitten tuossa on heti kolmantena ylärivistä softakehitys ja IT-ala.
niin se on kyllä aika laaja toimialue, missä on havaittu tällaista tiedustelutoimintaa ja sitten data-analytiikka ja logistiikka. Logistiikka nyt tänä päivänä menee todella tärkeäseen rooliin, että jos siellä puolella alkaa jotain tapahtumaan poikkeavia häiriöitä, niin se kyllä tuntuu sitten jo pitkän aikaa. No, nämä oli tällaisia tiedustelutoimenpiteitä, eli siellä ei ollut tarkoituskaan pitää mitään meteliä, että mitä sieltä sitten on hyökkäjät hakeneet, niin tuossa alarivissä taas näitä tietoja, mitä ne on siellä ensisijaisesti kaivaneet ulos, alkaen ihan sähköpostikommunikaatiosta. Sitten siellä on kaikennäköiset sopimukset, mitä on tehty oikeastaan minne suuntaan tahansa. Tuotekehitys luonnollisesti kiinnostaa. Sitten mitä testataan, minkälaisella aikataululla tehdään töitä, ollaan ulkomaisten organisaatioiden ja yritysten kanssa yhteistyössä ja tietysti rahoituskysymykset. Eli tämä nyt on siis ihan sama. Otetaan ylärivistä mikä tahansa näistä viidestä ja katsotaan, kaikki täällä alarivin kuudesta asiasta kiinnostaa konnia. Kyllä. Tai vakoilijoita oikeastaan tässä tapauksessa. Ja sitten katsotaan ihan niitä teknisiä menetelmiä, että millä tavalla sinne on hyökätty. Niin tuossa on sitä hyökkäysketjua ja tuosta jos ensimmäinen kohta katsotaan läpi, eli millä saadaan tämä ensimmäinen jalansija aikaiseksi. Siellä on käytetty tämmöistä termiä kuin brute force. Mitä se niin kuin tarkoittaa yleisellä tasolla brute force? Yritetään niin kauan, että päästään. Joo. Käytetään nyt tämmöistä termiä, se on musta paras tapa siinä. Eli siitä jos halutaan, no sano esimerkki, nämä meidän PIN-koodit, joita meillä on vaikka missä, puhelimissa, luottokorteissa. Mun poika teki nyt harjoitustyönä, kun se tekee ylempää AMK-tutkintoa. Siinä piti tehdä semmoinen ohjelman pätkä, jolla murretaan, kokeillaan, että kuinka kauan saadaan, missä ajassa saadaan murrettua PIN-koodi. Sano, hän käytti vanhaa rouskuläppäriä, 5 vuotta vanhaa väännöstä, ja sen ohjelman läpiajaminen kestää 0,5 sekuntia. 4 merkkiä, 0,5 sekuntia. Siitä lähdetään. No, mutta mites, mulla ainakin puhelimesta, jos mä näpyttelen PIN-koodin muutaman kerran väärin, niin sit mun pitää odottaa sitä, tai se menee jossain vaiheessa lukkoon. No oikeastaan tuossahan toi toinen rivi kertoo, sinne oikeastaan hyökätään 365 tunnareita ja tunnuksia kohtaan, ja siellä taitaa olla oletuksenakin päällä, onko se nyt 10 kertaa voi yrittää väärää tunnusta, eli onhan se aikamoista arvomista, jos Ville sinun tai minun tunnusta yritetään päästä läpi, varsin kun meillä on kohtuullisen mittavat salasanat, mutta entäs jos mennään linkkariin, LinkedIniin, etsitään sieltä Vitsekuren työntekijät. Meitä on 1300 henkeä töissä, niin kyllä sieltä varmaan 1000 meikäläistä löytyy. Löytyy nimet, löytyy sähköpostiosoitteet ja sieltä sitä voi lähteä hakemaan sitä juomattehelästä ja vitsekuren.comia ja lähteä kokeilemaan sille ja niille 999 jo muulle yhtä salasana. Joo, ja mikähän voisi olla semmoinen salasana? No, me on tässä palloteltu, että mikä on Suomessa paljon käytettyjä salasanoja, niin otetaan vaikka 2022 toukokuun huutomerkki. Niin tuossa täyttyy semmoisen vaikean salasanan kaikki tunnusmerkit, mutta se on ehkä vähän huono salasana niin kuin yleisesti ottaen. Niin, no siinä on 12 merkkiä. Siinä voi panna ison teen siihen toukokuuhun, huutomerkki on erikoismerkki ja sitten on numerot. Kyllä siinä ne varsinaiset tarpeet on kaikki kasassa ja sitten se on aivan hito huono, anteeksi termini, salasana siitä huolimatta. Joo, eli mitä hyökkäjät tekee, niin ne ottaa sen yhden salasanan ja kokeilee sitä sinne 1000 eri laitteeseen accounttiin. Eli jos mä otan 1000 kännykkää ja kokeilen siihen PIN-koodia 1234, niin voi olla, että mä pääsen sisään johonkin mistä. Jos 3-4 vuoden takainen tilasto tuohon puhelimeen otetaan, niin se pääset 3. tai 4. puhelimeen läpi. Niin huonosti me vaihdetaan PIN-koodeja. Valitettavasti. Sitten hypätään tuonne viimeiseen kohtaan näistä asioista se, että tämä, miten tiukkaan ne on siellä, pysyvyys, miten tiukkaan ne on siellä sisällä siellä näissä kohteissaan. Ja ne on ollut vähintään 0,5 vuotta siinä vaiheessa. Joo, niille ei ole tarkoituskaan pitää mitään meteliä, vaan tarkoitus on pysyä piilossa. Ja sitä kautta ne saa sitä jalansijaa pidettyä siellä pidemmän aikaa, seurattua sähköposteja, että mitäs täällä nyt tietoa liikkuu.
niin edelleen. Mutta nyt pitää sen verran hakea vauhtia, jotka on vanhemmista ajoista, että Venäjä ja Ukraina, mitä me nyt käytetään, sanotaanko konfliktia, kriisiä, se ei ollut silloin, tämä olihan se sota jo oikeastaan, kun Venäjä valtasi Krimin vuonna 14, mutta sitä edeltävänä jouluna siellä venäläiset APT-ryhmät, eli siis hakkeriryhmät, käytänkö tämmöistä termiä, hyökkäsivät ukrainalaisten sähkön, niin kuin sähkövoimalaitosten kimppuun, ja ne sai joulun ajaksi puolu-Ukrainaa pimeäksi. Seuraavan kerran venäläiset oli liikenteessä kesäkuussa 17, NotPet ja haittaohjelman kanssa, joka oli kohdistettu tämmöisenä toimitusketjuhyökkäyksenä. Ukrainassa erittäin laajasti käytettiin taloushallinto-ohjelmistoon. Ja se oli ensimmäinen tosiaan tämmöinen toimitusketjuväännös, eli saatiin se haittaohjelman koodi upotettua siihen taloushallinto-ohjelmiston korjauksiin. No se on oma tarinansa sitten, että NotPetya on kaikkein kalleimmaksi maailmalle tullut haittaohjelma. Joku puhuu 5 miljardista, en tiedä onko se dollaria euroa, ei mitään merkitystä. Mutta se, että se levisi joka paikkaan, se tuli meille Suomeen, se sai monta organisaatiota aivan polvilleen. Ja nyt siellä tänä vuonna jo tammikuussa lähti ensimmäiset tämmöiset tuhoavat haittaohjelmat liikenteeseen, joiden ainut tarkoitus oli tuhota valtionhallinnon organisaatioiden tietokoneita. Joo, tämä oli miten se näkyy siellä Ukrainassa, eli siellä käytettiin tuhoavia haittaohjelmia, mutta sitten taas tuossa jenkit varoittaa, että ne ei käytäkään tuhoavia haittaohjelmia, vaan ne pysyy hipihiljaa. Joo, eli molemmat keinot käytössä. Kyllä. Katsotaan sitten vähän, että miten se hyökkäys käytännössä etenee tämmöisissä yleisissä keisseissä, niin hyökkäjän kannalta yksi reitti, mistä lähtee tekemään tietomurtoa, niin on nämä haavoittuvat järjestelmät, jotka on internettiin auki. Eli puhutaan ihan yrityksissä, lähdetään sieltä palomuurista, VPN-yhteyksistä, niistä löytyy haavoittuvuuksia. Ja sitten ihan tällaisia pilvipalveluitakin kokeillaan, että päästäisikö sinne sisään, mutta ne ohjelmistopäivitykset, niitä saattaa puuttua, heikkoja salasanoja vastaavia. Ja sitä kautta päästään ehkä suoraan varastamaan dataa, ja Suomesta nyt parin vuoden takaa on tämä esimerkki vastaava. Siellähän oli tietokanta todella heikosti suojattu, jos ollenkaan, ja sieltä saatiin data vedettyä ulos suoraan internetin kautta. No, jos ei päästä mihinkään tietokantapalvelimelle, niin saadaan ainakin tuommoinen komentopiste tähän kyseiseen yritykseen. Ja sitä kautta voidaan sitten lähteä jatkamaan hyökkäystä. No, toi on yksi reitti hyökkääjälle. Se kaikkein yleisin reitti on kuitenkin sähköposti. Siitä ei päästä mihinkään, että sähköposti on edelleen se kaikkein helpoin reitti myös hyökkääjälle, koska sä voit kylvää tuonne maailmaan 500 miljoonaa sähköpostia menemään yhdellä napin klikkauksella ja odottaa, että sieltä yksikin käyttäjä menee ja klikkaa. Niin sen jälkeen sä voit lähteä katsoa, että okei, mihinkäs tässä nyt hyökkäjänä saatiin se etäyhteys aikaiseksi. Tähän mä sanon suoraan väliin, kaikki kelpaa. Kyllä. Jos on tietysti ollaan menossa, jos halutaan vitsikorille hyökätä, niin siinä voi sitten tulla niitä, että vitsikorille lisäksi päästään vaikka minne muualle. Päästään vaikka minne muualle ja taatusti joku klikkaa. Joo, ja jos mietitään näitä kohdistettuja hyökkäyksiä, niin se riittää, että yksi käyttäjä menee klikkaamaan ja avaa jonkun dokumentin ja sitten valittelee, että kun ei tämä aukeakaan kunnolla. No joo, ei ole, nyt suljetaan se pois. Eikä huomata, että siellä taustalla tapahtui jo pahoja toimenpiteitä. Ne tapahtuu automaattisesti hiljaisena ja sitten ollaan tässä tilanteessa. Siellä on hyökkääjällä komentopiste, etäyhteys tähän laitteeseen. No mitä se hyökkääjä tämän jälkeen lähtee tekemään? Se ottaa tuollaisia niin sanottuja tiedustelutoimenpiteitä. No se katsoo vaikka, mihin siellä juhiksen luvilla pääsisi kiinni siellä verkossa. Mihin palvelimeen pääsin kiinni, minkä näköisiin SharePoint-saitteihin me pääsin kiinni. Kyllä mä nyt voin sanoa suoraan, että mä pääsen tuotetietoihin aika rajoitetusti, mutta kyllä mulla meidän hinnastoja on. On mulla tuotetietokin semmoista, mikä ei ole vielä julkista tietoa. Ja en minä itsekään tiedä, minne kaikki elämä SharePointissa oikeasti meidän SharePointissa pääsee. Enkä tonneksi kyllä halua tietää. Joo. Toivon, että missä ollaan, minne osuttiin. Ja
sitten lähdetään katselemaan, että saataisiko me jotain muita kuin Juhiksen käyttäjätunnuksia haltuun. Että jos ylläpitäjä, admini on kirjautunut Juhiksen läppärille joskus, niin siellä voi olla, että sieltä löytyy muistista se sama salasana edelleen. No sit ollaan ihmeessä. Joo, se on heti hyökkääjälle iso avain, koska admin-tunnuksilla päästään sitten etenemään eteenpäin muille laitteille. Ja tämä on se juttu monesti, että käytetäänkin ehkä sitä kesätyöntekijän läppäriä ponnahduslautana eteenpäin. Ja yrityksissä monesti mennään siihen ansaan, että suojataan toimitusjohtajan talousosaston läppärit, mutta muilla ei niin väliä. Eihän niillä muilla läppärillä mitään rahaa liikutella, mutta sieltä päästään ponnahtamaan sisään sinne yritykseen sieltä kesätyöntekijän kautta. No, on saatu haltuun yrityksessä kaikki laitteet ja haltuun ottamisella tarkoitan, että voidaan tehdä siellä periaatteessa mitä tahansa. Niin mitä siellä sitten lähdetään tekemään? No, me päästään siihen dataan käsiksi. Ja monesti nämä hyökkääjät tekee vielä sillä tavalla, että kun ne haluaisi kiristää rahaa uhreilta, niin ensimmäinen tehtävä on, että me otetaan hyökkäjän kannalta ne data ulos sieltä firmasta ja uhkailla, että me julkaistaan nämä, jos et maksa meille rahaa. Ja sen lisäksi on kryptattu teidän omat tiedot, että tekään ette pääse sitä dataa käyttämään. Ja sitten ruvetaankin miettimään, paljonko sitä rahaa halutaankaan tai paljon se haluaa se konna meiltä rahaa. Ja ongelma, tai en mä tiedä kenen ongelma se on, mutta yksi iso asia tässä on se, että jos me maksetaan, ne rahasummat on ensinnäkin älyttömän isoja. Toisekseen se, että saadaanko me data takaisin, on erittäin epävarma. Jos muistellaan sitä vuoden 17 isoa kiristyshaittaohjelman tapausta Bonnagraita, niin siinä ei ikinä ollut minkäännäköisiä palautusmekanismeja edes rakennettu. Kyse oli vaan saada ihmiset maksamaan ja vilkuttaa sitten niille, että hei, kiitos rahoista. Joo. Mutta toi on yksi rikollisten käyttämä keino, tämä kiristys, lunnasvaatimukset. Ja siinä onkin sitten tenkkapoa, että jos on arkaluonteista tietoa karannut maailmalle, niin pitäisikö maksaa vai ei. Virallinen suositus on, että älkää tietenkään maksako, koska se vahvistaa sitä rikollisten toimintaa sitten seuraavalla keissillä. Niin ja jos se on arkaluontoista asiaa, esimerkiksi henkilötietoja ja potilastietoja, niin muistakaa, rikos tapahtui jo. Tiedot meni jo. Joo. Mutta Joe Biden keskeivä nostaa suojat pystyyn. Palataan takaisin tuonne maailmanpoliittiseen tilanteeseen. Eli kun Ukrainassa oli rähinä ollut päällä jo pari viikkoa, niin maaliskuussa Joe Bidenkin oikein ilmoitti, että nyt suojat pystyyn ja tarkoitti ihan nimenomaan valtion virastoihin, että nyt pitää alkaa tekemään ja parantamaan. Siinä lukee, että guidance to for all organizations, mutta se komento meni tosiaan niille valtion virastoille ja ministeriöille ja mitä siellä lieneekään. Ja tässä on tiivistetysti ne asiat, mitä siellä käskettiin tehdä. Ja tuosta, jos otetaan kolme ensimmäistä kohtaa, käytä kaksivaiheista tunnistautumista. Joo. Sitten älkää käyttäkö tekstiviestivahvistuksia. Konnat pystyy kiertämään nekin. Käyttäkää jotain autentikaattoria, mistähän me näkyisi. Nyt näkyy mun puhelin tuonne vähäksi aikaa kameraan. Se on sitten huomattavasti turvallisempi tapa hoitaa asia. Anteeksi, mutta toi tuli mieleen keskellä. Toki se tekstiviestiautentikaattorikin on tyhjää paremmin, se on. Edes vähän hidastaa. No sitten kakkoskohta, modernit tietoturvatyökalut. Eli se perinteinen antivirus ei enää riitäkään. Ne on tuolla Joe Bidenia myöten todennut, että pitää vähän jotain muutakin olla käytössä. Ja sitten kolmas kohta, päivittäkää tietoturvapäivitykset niihin laitteisiin. Ja nämä kolme kohtaa, ne on oikeastaan sellaiset, että otatte minkä tahansa listan tietoturvasuosituksia, niin ne nousee aina siellä esille tavalla tai toisella. Ja siinä on mallia muutama päivä aikaisemmin. Niin, ei Suomessa oltu yhtään sen huonompia. Suomessa kyberturvallisuuskeskus julkaisi tällaisen listauksen, että mitä pitäisi tehdä kaikissa organisaatioissa. Niin tuossa oikeastaan kohdat 3, 4 ja 5. Niissä puhutaan ihan samoista asioista. Eli monivaiheinen tunnistautuminen, tietoturvapäivitykset,
havainnointi- ja reagointitietoturvan poikkeamiin. Vailla kolmella ne nousee joka paikasta esille. Sitten muut asiat on enempi tällaista henkilöstön kouluttamista ja poikkeamien reagointia ja myöskin se oman pesän kartoittaminen, että mitä laitteita ja mitä mahdollisia puutteita meillä on. Sekin on tärkeää tietää. Tuohon otan vielä kantaa tuohon asennetietoturvapäivitykset. Siinä mä en muista sitä, miten se amerikkalainen versio meni, mutta se ei riitä, että tämä mun Windows-läppäri on päivitetty, eikä se riitä, että tämä mun luuri on päivitetty. Siis meidän organisaatiossa on todennäköisesti mitä hirvittävin määrä kaikennäköisiä laitteita, kytkimiä, reitittimiä, wifi-tukiasemia, valvontakameroita. Sitten meillä on siellä joku laittanut kuitenkin siellä älytelevisioita, kuinkahan paljon meidänkin, että joka neukkarissa semmoinen on nykyisin kiinni. Onko joku älyjättiläni niin jossain firmassa laittanut jääkaapit ja kahvinkeittimetkin siihen sisäverkkoon kiinni. Nämä kelpaa ihan samalla lailla siksi ensimmäiseksi hyökkäyskohteeksi. Jos siihen päästään siihen telkkariin kiinni ja sitä hallitsemaan, sitten voidaan lähteä hakemaan sisäverkosta uusia haavoittuvuuksia, uusia reittejä, päästä sisään seuraavaan laitteeseen ja sitten se voikin olla jo palveli. Sitten jos yhdistetään tähän hommaan se korona ja etätyö. Mullahan on kotona, siellä on mun telkkari on netissä, sitten siellä on pleikkaria ja muuta, siellä on vaikka mitä. Mä oon ylpeä. Mä en laittanut tiskikonetta nettiin tässä vuodenvaihteessa, kun ostin uuden. No. Mutta tämä kotitoimistot, ne avaa uudenlaisen uhkakuvan sitten taas yrityksille, kun työntekijät vielä pareita kotitoimistolle ja tekee sieltä hommia. Ja kertokaas mulle, kuinka moni, arvatkaa, kuinka sanotaanko näin, päivitetäänkö niitä kotireitittimiä ja kotimuureja koskaan. Mm-hmm. Joku meidän jälleenmyyjä kertoi, kun oli mennyt firmaan, siellä oli valitettu, että tämä meidän wifi toimii vähän huonosti, niin ne tukiasemat oli osa niistä hämääkin seittien ympäröimiä 4-5 vuotta vanhoja vehkeitä. No ei ihme, ettei toimi näillä nykylaitteilla. Nykylaitteet vaatii aivan toisen tason tukiasemakin. Joo. Et jos jotain kotitoimistolla tietoturvan parantamisia ilmaisia juttuja mietitään, niin katsokaa ne tukiasemat ja kaapelimodemit, että onko niistä, puuttuuko niistä firmware-päivityksiä. Sitten yksinkertaisempi asia, eli nämä meidän rakkaat puhelimet, koska mitkään laitteet ei ole niin kovassa käytössä, niin paljon käytössä kuin meidän älyluurit. Tuossa on ZT-netin uutinen tammikuuta, kertoo, että melkein 100 000 uutta, tuossa sanotaan pankkitroijalaista, löytyi viime vuonna. Pankkitroijalainen on tekninen termi meidän puolella, joka tarkoittaa oikeastaan mitä tahansa ohjelman pätkää, joka on piilotet toisen sisään ja sillä voidaan sitten asentaa sinne mitä tahansa. Nämä alkoi pankkitunnusten ryöstäjistä, mutta nykyisellään ne tuo mitä tahansa, kun ne vaan pääsee sinne luuriin ja ne valitettavasti pääsee. Tuossa on pienellä kerrotaan, eli viime vuonna Malwarebytes oli löytänyt Google Playstä tämmöisen barcodin eli viivakoodin lukijan, joka oli asennettu yli 10 miljoonaan kertaan, ja se oli ihan toimiva viivakoodin lukija, ei siitä mitään kyseettä, mutta siitä tuli tämmöinen Adware-tuote, eli se rupesi mainostamaan luurin täydeltä, milloin mitäkin sattuu. Joo, että oli se viivakoodi tai QR-koodi, että luenpa tuosta tuon koodin, niin kaikki toimii hyvin, mutta siellä taustalla sitten vaan... Sitten tuodaan jotain. Joo. Sitten tässä oli viime syksyiset esimerkit huipentumana, mitä se oli pahimmoillaan. Nämä taisi tulla mulle sen suurin piirtein yhden, mitä tästä nyt kello 22.13.09, eli 11 tuntia kesti nämä viestien tuleminen mulle yhden yön aikana. Tuli Aani-viestiä ja MMS-viestiä, olen saanut MMS-viestiä lue se taalta ja niin edelleen. Anteeksi, aivan tarkoituksella tehtyjä kirjoitusvirheitä, jotta operaattorit olisi hankalampi ottaa näitä kiinni. Ja sitten piti klikata. Ja toi mikä khdp.41399.top/m/kysäri niin edelleen. Nämä oli kaiken päälle vielä yksilöllisiä. Eli näihin väliin pääseminen millään ohjelmistoilla oli aivan, tai tietoturvaohjelmistoilla oli aivan tuskaisen vaikeinta. Ja ne linkit ei toiminut moneen kertaan, että jos sä menit klikkaamaan, niin se kolmannella kerralla ei mulla enää toiminut. Ei.
Ja sitten kun minä tietysti fiksuina tiesin, että eihän nämä toimi minun iOS-vehkeissä, mun iPhoneissa, minä klikkasin, mä jouduin sitten ihan muunlaisille sivuille kuin siinä Androidilla, niin tietysti Androidilla oli, eli mä päädyin semmoiselle sivulle, missä minulta iPhone-käyttäjänä posiskeltiin ja pyydettiin niitä käyttäjätunnustietoja tai pankkitietoja, eli ne käytti siis minun hölpöyttäni hyödyksi ja ihan sivuhommia. Ja se Android-käyttäjä olikin sitten liemessä. Tässä näkyy, kun Fluebotit lähti liikenteeseen huhtikuussa ja tämä loppuu syyskuuhun ja tästä käyrästä, tästä F-Securen aikaisesta telemetriasta näkyy vielä todella, tästä puuttuu se loppuvuoden superhuipentuma, mikä tapahtui muuten Portugalissa, Norjassa ja Suomessa. Eli sieltä tuli droppereita, pudottelijoita ulos ja se toimi näin. Tuli se SMS-viestitekstari mulle. Ja nyt sitten sen tekstarin tarkistaminen myöskin ohjelmallisesti on mahdotonta. Se on niin syvällä käyttöjärjestelmässä. Klik, asennetaan se pöpö. Nyt minulla on se haittaohjelma ja se haitake lataa kaikki kontaktit sinne kontrollipalvelimelle. Ja sitten lähetetään niille kaikille minun 7500 kontaktille niin samanlaisia viestejä. Ja yritetään sitten, siellä on sitten jotain sisällä, joka yrittää minut viedä minulta tietoa. Ja tästä oli helppo päästä eroon. Hard resetti puhelimelle, niin lähti. Muita keinoja ei käytännössä ollut. Joo. Tyhjennetään siis koko luuri. Ja tietoja, mitä noi sitten lähtee sieltä kaivelemaan, niin varmasti joku kryptolompakkojen tiedot on niin kuin hyvin haluttua tavaraa. Ja mulla on sähköpostit, mulla on työsähköpostit tässä. Ei nyt privaattisähköpostit ketään kiinnosta. Mutta työsähköposteissa voi olla jotain hyödyllistä. Eli miten me saadaan luuri saastuttua? Otetaan, vastaillaan, klikkaillaan noihin tekstiviesti pohjaisiin tarjouksiin. Tuossa näkyy, Sky News kertoo, että 700% lisäystä viime vuoden alkupuoliskolle. Se on aikamoinen prosenttimäärä. Mikäs toi smishing oikein onkaan? SMS phishing, olisikohan se kato käännetty, eli SMS huijaukset, mistä se tulee se termi. Minäkin jouduin miettimään joskus pitkään, kun mä näin ekan kerran. Kalasteluviestejä. SMS tekstari kalastelu. Sitten on App Store, eli äsken mä sanoin Google Playsta viivakoodin lukija 10 miljoonaa kertaa ladattu. Ihan sama, mistä me puhutaan. Se on täynnä roinaa. Ja älkää huoliko, kyllä se Apple Storekin on, sielläkin löytyy haitaketta, vaikka minkä näköistä. Ei nämä iOS-vehkeet, kaikki iPadOS-vehkeet, turvallisuuden huippuja ole. Ja sitten on nämä trojalaistetut applikaatiot, eli ladataanpa peli ja saadaan se roina siinä sivuhommin. Joo, että ei kaikkia tarvitse sieltä App Storesta ladata, että kyllä sitä romua tulee muualtakin. Ja monesti sitten noita erilaisia pelejä varsinkin, niin niitä tuntuu, että niitä vähän muokattuja versioita saat ladattua jostakin omalta palvelimelta. Niin ja halvalla, tai jopa ilmaiseksi. Ilmaiseksi, kyllä. Pääset ehkä vähän huijaamaan siellä, joo, kun sitä saat ilmaiseksi pelata muutenkin, mutta kun tuolla saat kaikki huijauskoodit käyttää. Joo. Eli nämä on ne Android-puhelimen suhteen. Näillä pelataan ja pitää jalkaisesti miettiä, että mitä tekee ja meidän pitää tekee on sitten tässä. Että niin, mikä se vastalaike sitten olisi, niin yksi keino siihen on käyttää WithSecure Mobile Protection -tuotetta. Eli silloin ensinnäkin siellä skannataan tiedostot ja applikaatiot. Toki tämä koskee vain Androidin puolta. Joo, tämä rivi, tämä skannaaminen on Androidin. Joo, eli sinne katsotaan, että onko sinne laitteelle asennettu jo haittaohjelma valmiiksi. Ja sitten siitä alkaa hälytyskellot soimaan, jos tämmöinen sieltä löytyy. Sitten muut kohdat tuossa keskittyy oikeastaan. Puhutaan tämmöinen teknisempi termi, VPN-yhteys. Niin rakennetaan sen ympärille ja sieltä tämä toimii myös Apple-laitteissa. Yksityisyyden suojaus käytännössä siis salataan liikenne siitä puhelimesta eteenpäin meidän VPN-palvelimelle asti. Tarkoittaa sen, että jos mä menen ulkomaille ja käytän siellä wifi-verkkoa, niin se wifi-tukiaseman omistaja, niin pahimmillaan se pääsee katsomaan sieltä, että minkälaista liikennettä täällä kulkee, mistä laitteesta ja mihin se suuntautuu. Ja jos se on pelkkää HTTP-liikennettä, niin se pääsee vielä lukemaan sen siitä välistä saman tien pois.
Tällä. Tai mikä on kanssa kuullut Yhdysvalloissa, on tällä hetkellä semmoinen, mitä tekee nämä operaattorit, niin ne tunkee siihen, kun mä surffaan jotain, ne tunkee mainoksia siihen väliin omasta verkostaan. Ne kertoo jotain kesken leffan, sanotaanko näin, tai kesken YouTube-videon tai uutisten lukemisen. Yhtäkkiä mulla on ruudun kokoisia mainoksia, mitä operaattori tunkee väliin. Aika hankala, jos mennään VPN-putken kautta. Kato, ne käyttää samaa menetelmää kuin hyökkääjät. Eli niin. Ne ohjaa sut jonnekin sivustolle ja sen jälkeen pyytää sua kirjautumaan Facebook-tunnuksilla uudestaan. No, mähän just, se heitti mut pihalle, mä just olin siellä, no kirjaudutaan tosta. Ei ole ensimmäinen kerta, kun ne tippuu yhteydet pois, kirjaudutaan uudestaan. Just näin. No, siinä ne meni, tunnukset meni jo. No, on siellä vähän muutakin, eli selauksen suojaus. Estetään käyttäjää menemästä sinne haitalliselle sivustolle, joka me tiedetään, että se kalastelee näitä käyttäjätunnuksia. Tai siellä on niitä trojalaistettuja applikaatioita tai jotain muuta haitallista. Sitten virtuaaliset sijainnit. Voidaan valita, että ollaanko me muka Suomessa vai Ruotsissa vai mistä päin maailmaa me ollaan tulossa. Eli se yhteys puhelimesta tänne VPN-palvelimelle, niin voidaan valita, että missä päin maailmaa se VPN-palvelin sijaitsee. Meitä on nyt yritystuotteessa on muistaakseni 16 maata. Sitä luokkaa. Joo. Ja siellä muutamassa maassa on sitten useampi kappale kuin Yhdysvalloissa sekä Itä- että Länsirannikko, kun on niin isoja alueita. Keskeytty hallintaa luonnollisesti, kun tämä yritystuote, näkyvyys, mitä tapahtuu. Ja sitten MDM, eli Mobile Device Management tuki, aika monelta. Tai tuossa on 6 virallista, mistä nuo tuet tulee. Ja kun on kerran puhelin, jos on sähköposti, niin olisi ihan kiva, kun sähköpostiakin suojattaisiin. Koska joo. Vaikka nyt en niistä haitakkeista välittäisi, mutta tuota niiden mukana, tai välitään mä niistäkin, mutta niiden mukana voi tulla taas mitä tahansa. Sitä, joka murtautuu sitten mun luuriin tai sitten mun työasemaan. Tässä on meidän tekninen ratkaisu otettu käyttöön sähköpostin suojaukseen. Se on ollut 2 kuukautta käytössä. Kyseessä oli vähän isompi asiakas, tuommoinen 14 000 postilaatikkoa. Ja siellä 2 kuukauden jälkeen tulokset oli tuossa, että 200 haitallista liitetiedostoa otettiin pois. Ja tämä tarkoittaa sen, että siellä pyörii jo, tämä oli Microsoftin 365 sähköpostipalvelu, ja siellä pyörii jo Microsoftin omat suojausmekanismit täysillä, ja niistä pääsi läpi ton verran, jotka me vielä otettiin kiinni. Eli se on lisäsuojaus sinne Microsoftin omien suojauksien päähän. Ja aikamoinen määrä myöskin linkkejä siivottiin pois. No se on ihan hirveä toi määrä. Joo. No, mites vähän pienempään yritykseen, niin miten se skaalautuisi sinne? Niin samassa suhteessa, jos otetaan tuommoinen 100 sähköpostilaatikkoa, niin siellä tulee 1 haitallinen liitetiedosto siivottua lisää pois. Eli toi olisi päässyt Microsoftin suojauksista läpi. Me napattiin se kiinni. Ja linkkejä, niitä tuli sitten ihan reilusti. Tuossa on melkein, nopeasti kun lasken, niin tulee sieltä 5 linkkiä jokaiselle kuukaudessa, vai mitä luokkaa se mahtaa olla? Joo, mutta siis joka ikinä on turha, kun se on haitallinen linkki. Me ei nyt puhuta mistään periaatteessa roskapostista tai tämmöisestä. Se on ihan eri asia. Tai se, että mulle lähettelee joku, että nyt saat Keniasta tai mistä lienee ulkomailta, nyt oot perinnyt sen 1 000 000 taas jälleen kerran. En me niistä puhu. Mä puhun semmoista, mitkä on sisältää nimenomaan haittaohjelmia, pankkitrojalaisia, jos on luuri, ja tai sitten mitä tahansa, jos on läppäri. Toi tuo selkeästi lisäturvaa siihen nykyiseen sähköpostin suoratukseen. Muutama sana sitten tietomurroista. Tämä oikeastaan mennään pääosin esimerkkien kautta, mitä on tapahtunut. Ja siinä on tämä anonymous, tämmöinen hyvin epämääräinen konnaryhmittymä, mikä on nyt lähtenyt tekemään yhteistyötä nimenomaan Venäjää vastaan. Eli siinä oli maaliskuun puolivälissä Rosneftiltä lähti 20 teratavua dataa, ja mä en kyllä osaa edes sanoa, kuinka paljon on 20 teratavua. Se on enemmän kuin mun laitteeseen mahtuu. No se on muuten kirkkaasti enemmän kuin meidän laitteisiin menee. Olisikohan tuo paperiarkkina, sanotaanko maksasko rekalliseen, tuskin menisi. Siis aivan älytön määrä. Ja sitten siinä on toinen uutinen, muistaakseni samalta päivältä Tivistä sekin, eli
Amerikkalaiset sanoivat, että venäläiset on päässyt tietomurrosta USA:n puolustusteollisuuteen sisään. Yleensäkin voisi sanoa, että mistä näitä tulee, näitä, kuka näitä tekee, niin jokainen tekee tietomurtoja, mutta ne oikein hyvät on siis ei missään paremmuusjärjestyksessä. Ne on nyt kyllä jo mainitut Yhdysvallat, Venäjä, pitää ottaa Kiina ja Israel. Siinä on todennäköisesti maailman top nelonen. Saksa, Ranska, Englanti erittäin hyviä vielä siihen päälle. Iran, eiköhän tuo riitä. Sillä päästään jo pitkälle. Toki sitten Pohjois-Korea siellä osaaminen ehkä ihan ole sitä huippuluokkaa, mutta ne on tosi röyhkeitä. Et kun niille ei mitään hävittävää enää, ne on jo kauppasaaressa muutenkin. Se on aika hyvä. Sitten tuommoinen yleisuutinen siinä, että onko nämä nyt sitten jotain superteknisiä jättioperaatioita, niin on tuolla, sanotaanko nyt puolustusvoimaan puolella ja siellä puolella puhutaan tämmöinen kuin OSINT, eli Open Source Intelligence, eli julkisessa netissä olevaa tietoa. Me kerrottiin se linkin, niin sieltä löytyy vitsikorelaiset. Ja nyt voisi sanoa, että Google, mä nyt, kerrotaan niin toisinpäin, miten mä tavallisesti kerron. Mä oon ollut kohta 40 vuotta naimissa ja Google taatusti tietää musta enemmän kuin se nainen, joka on ollut 40 vuotta naimisissa. Siis se nämä tietää ja Apple tietää nykyisin 2 vuotta iPhonea käyttäneenä, ne tietää kaiken minusta. Joo, ja sitten mietitään näitä, että kun dataa vuotaa ulospäin, niin mihin se leviää ja saako sitä koskaan pois, niin ei sitä ei mitään toivoa. Se meni jo. Se on jo mennyt. Tuossa on sitten yksi tietovuoto, 100 miljoonaa ihmisen tilitietoja, osoitetietoja, henkilötietoja lähtenyt rikollisten haltuun, eikä toi ole ainutlaatuinen, ei todellakaan, eikä isoin. Suomessakin tapahtuu, Ilta-Sanomat uutisoi Huhtamäen. Niitä lähti 150 gigadata väärin käsiin. Huhtamäki sanoi, että kyllä näin kävi, mutta ei kerro mitä lähti. Onko se ollut tuotetieto, onko se ollut asiakastieto, ihan sama, mutta meni. Sitten toi on helmikuun alusta toi osuuspankin verkkopankin häiriöt. Mä oikeastaan voisin nyt hypätä suoraan, että Nordealle kävi ihan samanlaisia maaliskuun alussa. Miten ne konnat kuun vaihteessa? Mistä ne innostuu? Niin, jännä juttu, että sen kuun ensimmäinen päivä tulee niitä palveluistohyökkäyksiä ja muita. Joo. Ja sitten on toisista, kun Kuopiossa ollaan, niin tämän vuoden surullisin suomalainen tapaus. Ei tämä nyt todellakaan vastaan, mutta Savonia AMK:n järjestelmiin murtauduttiin. Sieltä me vietiin datat pois, just niin kuin Ville kertoi siinä kuvio. Sitten kryptattiin dataa ja kun ei maksuhalua oikein AMKilla ollut, niin sen jälkeen ruvettiin julkaiseen opiskelijoiden yksityisiä henkilötietoja. Toi Lockbit 2.0, mikä tuolla alhaalla lukee, niin se on Lockbit on siis tietomurtojen tekijöitä. Se on siis semmoinen nimenomaan tarkoitus siihen, että ne varastaa dataa ja sen jälkeen kryptaa ja pyytää rahaa. Se on vaan nyt hienompaa sanonversio, jos 2.0 ei silloin muuta väliä tuo. Sitä voisi sanoa, että se on semmoinen varmuuskopiopalvelu, että sulla on nyt kryptattu tiedot ja meillä on varmuuskopiot siitä, haluaisitko ne takaisin? Joo, jotain sinne. No, miten sitten työkalut tällaisia hyökkäyksiä vastaan? Niin tekninen työkalu, mitä tuossa kyberturvallisuuskeskuskin sanoi, että näillä työkaluilla parannat tietoturvallisuuden tasoa, se valvonta- ja reagointityökalut. Niin meillä kulkee nimellä Endpoint Detection ja Response niminen tuote. Ja käytännössä asennetaan agentti työasemiin, palvelimiin. Ja näistä lähdetään keräämään dataa, joka analysoidaan vitsikurin pilvessä. Ja me siellä yhdistellään näitä tietoja, että mitä tässä on oikeasti tapahtunut. Pyritään saamaan aikaiseksi tapahtumaketju, että ei pelkästään sitä yhtä tiedostoa katsota, vaan laajemmin, että nyt tässä laitteessa sinne kirjauduttiin sisään uudella tunnuksella, jota ei ole käytetty pitkään aikaan. Ja sen jälkeen alettiin katsomaan, että mitäs muita käyttäjiä täältä löytyy, mitä muita verkkoyhteyksiä tästä laitteesta on. Eli ihan näitä tiedustelutoimenpiteitä, mitä käytiin tuossa aluksi esille. Niin siinä kun hyödynnetään vielä näitä käyttöjärjestelmän omia työkaluja, niin eipä niihin oikein se perinteinen antivirus puutukaan. Tällä me päästään seuraamaan, että mitä siellä tapahtuu. Ja kun me tiedetään, että maailmalla näillä menetelmillä on hyökätty ja toimittu
niin tunnistetaan ja sieltä nouseekin hälytys, että nyt täällä on mahdollisesti joku ulkopuolinen järjestämisessä sisällä ja nyt tarvitsisi lähteä tekemään toimenpiteitä. Siitä sitten lähtee IT-tiimi tekemään tutkimusta, että onko tässä oikeasti hyökkäys kyseessä vai mitä tässä pitäisi nyt tehdä. Ja jos ei omat resurssit riitä, niin totta kai tämä löytyy palveluna. Tietokeskus tekee palveluna tätä valvontaa myöskin, niin ei tarvitse kaikkia ihan itse tehdä kuitenkaan. Tässä on sitten viime syksynä lista Yhdysvalloista Information Weekin raportista, että mitkä on ne oikeasti ne yleisimmät syyt tietomurtoihin, niin siellä nyt mennään ensimmäisenä näihin käyttäjätunnus salasanatouhuihin. Ne on joko tosiaan näitä 2022 toukokuun huutomerkkejä tai password tai QWERTY tai sitten ne on varastettuja. Koska nyt kun joku vei Amazonilta ne 100 miljoonaa tunnusta, niin ne myydään kuitenkin ne tunnukset eteenpäin. Ne on rahanarvoista tavaraa tuolla pimeässä verkossa ja ei niistä montaa senttiä semmoista tunnuksista tarvitse maksaa, niitä löytyy. Kyllä, se 100 miljoonalla niin kerrotaan muutama sentti, niin siitäkin ei, tulee rahaa. Just näin. Ihan oikeita rahoja. Ja sitten on noita ohjelmistojen haavoittuvuuksia. Ja nämä on just niitä asioita, mitä tuossa alussakin nostettiin esille. Ne päivitykset ja niihin liittyvät haavoittuvuudet pitää saada kuntoon. Ja haittaohjelmat linkittyy haavoittuvuuksiin sen takia, että yleisimmät haittaohjelmat käyttää haavoittuvuusreikiä. Ne yrittää päästä näihin meidän koneisiin, jos ne ei tähän pääse, kokeillaan viereistä. Kyllä mä johonkin pääsin, jossain on päivittämätön kone. Eikä nämä ole uusia reikiä. Viime vuoden 15 yleisimmästä haavoittuvuudesta niin 3 löytyi sieltä listalta. Yksi oli vuodelta 2020, 2019 ja yksi vielä vuodelta 2018. Sitten kun on tällaisia palomuuria, VPN-softia, mitä ei ole vieläkään paikattu, niin sitten on näin. Huijaukset ja noin 4 ne on ne isoimmat. Sitten noin loput onkin jo sitten vähän mitä sattuu. Ja sitten voi toi viimeinen konfigurointivirhe liittyy taas kyllä vastaan. Mulla oli täyden esimerkki. Se oli tehty kaikki asiat niin huonosti kuin vaan voi tehdä. Eli haavoittuvuuksista voisi sanoa kas kummaa. Haavoittuvuudet, pätsäämättömät, korjaamattomat haavoittuvuudet on ykkös tapa, miten päästään tartuttamaan näitä varsinkin kirjallisuushaittaohjelmia ja totta puhuen mitä tahansa sinne organisaatioihin. Tämä on varsinkin tällä hetkellä terveydenhoitopuolella ihan älytön ongelma maailmalla. Ja siellä on vähän ongelma, että niitä ei välttämättä pystytä kovin helposti päivittämään. Ja ne ei välttämättä julkiseen internettiin auki, mutta ne pitää olla jollakin tavalla siellä sairaalan sisäisessä verkossa käytettävissä. Siis yksi ihan yleinen tapa tehdä nykyisin tietomurto on se, että palkataan ihminen, annetaan sille riittävän paljon rahaa, että vie tämä muistitikku ja tökkää se koneeseen. Anna olla minuutti, ota pois ja pat taskus. Tai jos se ei ole mahdollista jonkun tai konfigurointien takia, niin me lähetetään sulle sähköposti, muista avata se liitetiedosto ja tehdä kaikki, mitä se käskee. Vaan mielellään sillä työkoneella, älä kotikoneella. Niin, älä kotikoneella, mutta työkoneella. Eli kyllä nämä, ja se on järjestään haavoittuvuudet, mistä mennään sisään. Siinä on meidän koko ratkaisupaketti, pilvenneutuva sellainen. Joo, me tuossa muutamia ratkaisuja nostettiin jo esille. Eli WithSecure Elements, siihen kuuluu 4 moduulia. Endpoint Protection, sen alta löytyy myös se mobiilisuojaus. Sitten puhuttiin tuo endpoint detection ja response, eli siinä kohtaa, kun se ei käytetäkään enää välttämättä haittaohjelmaa, vaan toimitaan muistinvaraisilla skripteillä ja käytetään käyttöjärjestelmän työkaluja, niin se endpoint detection ja response, näkyvyyttä ja reagointikykyä, sitä tarvitaan. Ja sitten haavoittuvuuksista, kun on puhuttu, niin meillä on sinne ratkaisu selvittämään, että mistä niitä haavoittuvuuksia löytyy. Ja Collaboration Protection menee tuonne sähköpostin suojaamiseen. Toki se suojaamis, SharePointit ja muut keskittyy lähinnä sinne Microsoft 365 ratkaisuun. Kiitoksia. Taidettiin muuten ihme kyllä pysyä suurin piirtein aikataulussa.
Kiitos Juhissa, kiitos Ville. Pysyttiin erittäin hyvin aikataulussa, ei hätiä mitiä. Mä ajattelin, että ennen kuin mä päästän Jarin ääneen, niin mä varastan ihan pienen hetken tästä. Meillä on nyt niin, nyt on niin kuin kova arvonta, täytyy sanoa. Hetki vaan, kun mä saan täältä, saan tämän toivottavasti näkyy sinne linjoille. Siis nyt on me saatiin nyt Ville ja Juhis kertoi meille paljon hyviä ja kattavia vinkkejä, että miten näiltä uhilta suojaudutaan, mutta nyt mä vähän niin kuin nokitan, jos sallin, että nyt vitsekuret miehettään. Mulla on nyt ultimaattista suojaa, että tässä on nyt kotitalouksille varautumista poikkeustilanteeseen. Me arvotaan aggregaatti-inverteri. Ja tämä on ihan tosi helppoa, että jos sä tarvit aggregaatin ja sulla olisi käyttöä tälle, niin nyt sä annat palautetta meidän webinaarista. Voit napata tuon QR-koodin itsellesi tuosta ja mennä sitä kautta. Ja myös tuolla chatissa on linkki, eli bit.ly/kyberturva2022. Niin tässä on nyt sitten kolme eri tapaa antaa palautetta. Eli jos haluat varautua poikkeustilanteeseen ja sähkökatkoon, niin nyt on oikea hetki antaa palautetta ja osallistua arvontaan. Ja sitten, Jartsa, ootko valmiina? Haluat kertoa meille, kuinka tietoturvaa voi varsin kätevästi ja helposti ostaa kuukausiveloituksellisena palveluna? Sulla oli muutama lause tästä, eikö vain? Kyllä, ensinnäkin kiitos Villelle ja Juhikselle hyvästä esityksestä. Mä laitan tuosta materiaalin jakoon ja otetaan lyhyt katsaus. Tämä varmaan näkyy, niin meidän tietokeskuksen tietoturvapalveluihin. Ja palveluthan ne kyberturvan tekee ja meiltä niitä tosiaan saa sitten kuukausivelotteisena palveluna. Ja lähdetään katsomaan tätä meidän tietoturvakokonaisuutta ja yleensä niin perinteiset tietoturvapalvelut keskittyy tänne varmistus- ja liiketoiminnan jatkuvuuspalveluihin ja sitten on perinteisiä palomuuri- ja virus- ja haittaohjelmien torjuntaa eli tämmöistä perinteistä endpoint protection -palvelua ja me ollaan tuotu nyt sitten Vitsekuren avustuksella niin uusia palveluita, jotka on tuotteistettu ja siellä on reaaliaikaista tietovuotojen tunnistamista ja ehkäisyä, haavoittuvuuksien havainnointia ja sitten vielä pilven päälle lisäpalveluita. Ja kun katsotaan vielä pikkasen tarkemmin, niin löytyy tosiaan reaaliaikainen tietoverkon seuranta, jossa seurataan niitä päätelaitteita, mitä siellä tapahtuu, minkälaista dataa liikkuu ja päästään kiinni reaaliajassa niihin mahdollisiin tietoturvatapahtumiin ja häiriöihin, mitä siellä on. Ja pystytään reagoimaan niihin reaaliajassa, jopa automatisoimaan toimenpiteitä, jolla pystytään mitigoimaan kyseinen tietoturvatapahtuma tai jopa poistamaan tai estämään sen eteneminen. Sitten meillä on Microsoft 365-suojaus, jolla päästään sitten tuonne Microsoft-pilvimaailmaan suojaamaan Microsoft 365-palvelut. Käytännössä sähköposti siellä on se kriittisin komponentti, mikä yleensä aiheuttaa sitten erinäisiä ongelmia. Siellä liikkuu sitten tätä haitallista materiaalia ja tällä me päästään sitten ehkäisemään siellä tapahtuvia tietoturvamahdollisia tapahtumia. Ja sitten meiltä löytyy haavoittuvuuksien hallinta. Eli kun meillä on järjestelmiä paljon, joita pitää pätsätä, eli päivittää, niin tällä me skannataan ulkoverkosta tai tarvittaessa sisäverkosta, että minkälaisia reikiä siellä mahdollisesti sattuu löytymään sieltä kyseisestä ympäristöstä. Ja kun me nämä tiedetään, niin me pystytään niihin sitten reagoimaan ja poistamaan ja mitikoimaan nämä kyseiset haasteet ja ongelmat, jos siellä tämmöisiä ilmenee. Käytännössä näitä on aina. Aina vähän laahaa nämä päivitykset perässä syystä tai toisesta.
Ja sitten kirsikkana kakun päälle meillä löytyy logien ja tietoturvaherätteiden hallinta. Pystytään keräämään ennen kaikkea Microsoftin sekä pilvi- että on-premise-järjestelmistä tietoturvatapahtumat, logit yhteen paikkaan, mutta myös muista julkipilven palveluista sekä kolmansien osapuolien järjestelmistä ja laitteista. Eli päästään myös keräämään logitietoa verkkolaitteista, palomuureista ja näin poispäin. Ja sitä kautta meillä syntyy käsitys, että mitä siellä meidän koko IT-ympäristössä tapahtuu ja pystytään reagoimaan sitä kautta myös, jos havaitaan jotain tietoturvapoikkeamia. Sitten vielä lopuksi, miksi tietokeskus ja tietoturva, niin meiltä löytyy viimeisen päälle hyvät palvelut ja meiltä löytyy osaaminen. Ja kun meillä ei sitten ehkä osaaminen riitä, niin sitten meillä on kumppanit, joiden kautta päästään vielä pidemmälle. Pystytään tuottamaan proaktiivista ja tarvittaessa reaktiivista tietoturvaa. Ja ennen kaikkea me kehitetään meidän tietoturvapalveluita aktiivisesti. Ja tämän ympärillä varmasti tulee vielä tämän vuoden puolella lisää asioita. Ja ennen kaikkea me kuunnellaan meidän asiakkaita ja tarjotaan palveluita just asiakkaan tarpeeseen ja ollaan joustavia. Tässä oli lyhykäisyydessään, mitä tietokeskuksella on tarjota tämän tietoturvapalveluiden ympärillä tällä hetkellä. Kiitos oikein paljon, Jari. Ja nyt kun mä saan täältä jaettua esityksen uudestaan, niin haluan nyt edelleen muistuttaa tästä aggregaattiarvonnasta. Tämä on niin kuin sen verran kova juttu, että etkö oikeasti haluaisi aggregaattia itsellesi? Sehän käy helposti, nappaa tuo QR-koodi tuosta itsellesi ja anna meille palautetta webinaarista. Kiitos. Kiitos tähän asti Juhis, Ville ja Jari. Ja nyt onkin sitten aika mennä sinne ennakkokysymysten pariin. Meillähän jääkin oikein mukavasti aikaa. Eli mennään ennakkokysymyksiin. Teillä oli mahdollisuus kysyä webinaari-ilmoittautumisen yhteydessä. Ja nyt oli markkinointiosasto oikein ollut erityisen innokas. Me oltiin unohdettu tai laitettu se pakolliseksi kentäksi, niin kysymyksiä tuli erittäin paljon. Mutta tätä jo osittain sivuttiin, mutta kysymys kuuluu, että miten Ukrainan sota on vaikuttanut tietoturvatilanteeseen Suomessa? Mä heittäisin tämän nyt tuonne BitSecurein päätyyn. Otatteko tämän kysymyksen vastaan sieltä, Ville ja Juhis? No tietysti se on vaikuttanut. Voi lähteä ensinnäkin siitä sanomaan. Siitä on pieniä kysettä. Ja siitä nyt voi ottaa yhden helpon esimerkin, koska paljon siitä nyt on aikaa, pari viikkoa, kun toi NATO-tiedon se selonteko esitettiin eduskunnassa. Kello 13, kun muistaisin päivän, niin kertoisin, mutta kello 13 puolustusministeriön, ulkoministeriön ja valtioneuvoston kanslian nettisivuihin kohdistettiin palveluista hyökkäys, jolloin ne saatiin nurin. Tämä ei millään ilveellä, millään mielikuvituksella voi ajatella, että tämä olisi ollut vahinko. Se tehtiin tietoisesti ja nyt tietysti minäkin olen sitä mieltä, että toihan nyt on pelkkää kiusantekoa. Se ei maata mullista mitään, jos meitä menee muutaman ministeriön sivut 8 tunnista tai 3 tunnista pois päältä. Mutta palveluista hyökkäyksellä voidaan tehdä oikeasti isompaakin riesaa. Olisikohan siitä 2,5 vuotta, kun meidän kanta.fi-palvelut oli reilu 2 vuorokautta pois päältä palveluista hyökkäyksen takia. Ja se tarkoitti sitä, että yhtään tuommoista niin kuin sähköistä reseptiä ei kirjoitettu. Yhtäkään lääkettä ei haettu apteekissa sähköisillä resepteillä. Jos haluttiin saada reseptilääkkeitä lääkäriin, piti kirjoittaa paperille se resepti ja sitten mentiin apteekkiin ja toivottiin, että ne suostuisi antamaan sen lääkkeen. Eivätkä todella antaneet kaikkia lääkkeitä. Eli tämä on nyt vain esimerkki siitä, että sitä on tapahtunut ja meidän tietoturvatilanne on huonontunut senkin takia, että taatusti hybridivaikuttaminen tulee silmille. Kiitos Juhi, se oli kattava vastaus kysymykseen. Sitten jatketaan vähän niin kuin saman teeman mukaisesti.
kysymys kuuluu, että Venäjältä tuleva kyberuhka jatkossa, kuinka suurena riskinä näette? Mä voisin tuohon kommentoida sitten taas sitä puolta, että myöskin hyvin mielenkiintoista seurata, että mitä tapahtuu, jos ja kun Suomi jättää NATO-hakemuksen. Eli nythän Venäjän suunnalta on vähän nostettu sitä esille, että se olisi jotenkin virhe tehdä tällainen NATO-hakemus, niin mitä Venäjä sitten voisi tehdä Suomen suuntaan? Kyberhyökkäykset on hyvin vaikea jäljittää monesti, että mistä ne tulee, niin se voi olla yksi keino, mitä saatetaan nähdä. Joko ihan näkyviä hyökkäyksiä, eli toivottavasti ei tule mitään vakavampaa sitten sieltä suunnalta. Kiitos. Sitten useampi kysymys koski niin kuin tietoturvaosaamista ja osaajia. Ja tässä oli oikeastaan, tämä oli hyvä kysymys. Kuinka voitaisiin selkeyttää tietä alalle? Sitten todetaan, että osaajia tullaan tarvitsemaan tulevaisuudessa yhä enemmän. Mitäs Jari sanoo? Nyt mä pyydän Jaria vastaamaan, että mitäs sanot? Tarvitseeko kaikkea osata itse esimerkiksi yrityksessä? Tarviiko kaikki osaaminen olla yrityksen sisällä? Ei tarvi. Sitä varten on palveluntarjoajat ja kumppanit sitten palveluntarjoajille, jotka syventää sitä osaamista. Mutta jos ajatellaan ylipäätänsä, että tullaan tänne alalle ja katson nyt palveluntarjoajan näkökulmasta, niin kyllä se aito kiinnostus pitää olla aika laajalti niin kuin erinäköisiin tietoturva-asioihin, että ei pelkästään puhuta päätelaitteista tai sanotaan vaikka palvelinpäästä, vaan että sitten myös ymmärretään tuonne niin kuin pilven päälle ja noihin verkkolaitteiden ja palomuurilaitteiden tietoturvaan myös. Et aika laaja alasta ja aito kiinnostus, niin sillä pääsee pitkälle ja sitten voi toki sitten keskittyä johonkin tiettyyn haaraan niin kuin tietoturvaa. Ja sitten meillä tosiaan on kumppanit sitten auttamassa, kun halutaan mennä niin kuin todella syvälle niin kuin siihen teknologiaan. Niin kuin täälläkin meillä on nyt Bitsecuren kaverit, niin ne hyödynnetään sitten näitä tämmöisissä tapauksissa. Mitäs ajatuksia Juhiksella ja Villellä kuinka siitä, että miten voitaisiin selkeyttää tietä alalle, miten saataisiin osaajia koulutettua? Niin, toi nyt on. Toki jos mietitään Witsecuren yritystä, niin se on ongelma saada niitä kovia osaajia rekrytoitua, kun ei niitä vaan ole joka paikkaan. Niin me on lähdetty siihen, että me on perustettu tuommoinen Witsecuren akatemia, mihin rekrytoidaan kavereita, jotka osaa jo jotain. Ja niille on vuoden kahden mittainen koulutusputki, missä ne pääsee tekemään erilaisia asioita meidän firmassa. Paljon tuolla konsultoinnin puolella ja sitä kautta he saa sitä osaamista ja me saadaan tulevaisuuden osaajia sitten näihin vaativimpiin keikkoihin. Toki sitten myöskin ihan ohjelmointipuolella meillä on paljon paikkoja auki tälläkin hetkellä, että ei se reitti välttämättä kulje sieltä tietoturvakonsultoinnin kautta, vaan se reitti voi kulkea jostain muualta. Mä luin jostakin ihan vastikään tiedon, että niin kuin globaalilla tasolla, niin tarvittaisiin vaatimattomat 250 tuota tietoturva-asiantuntijaa, että siinä voidaan unta nähdä, että mistä ne löytyisi. Kyllä. No sitten katsotaan, mitä olette kysyneet. Erittäin hyvä kysymys. Mikä on yrityksen tietoturvan minimitaso? Mikä on niin kuin Witsecuren mielestä, niin kuin, että huolehdi ainakin nämä? Lue se kyberturvallisuuskeskuksen ohje, että sieltä 80.3. kun se oli suurin piirtein, joka me näytettiin. Kyllä se siinä on, varsinkin ne kohta se 3., 4., 5, niin siihen sisältää minun henkilökohtainen mielipiteen, että opetelkaa vielä ottaa varmistukset, opetelkaa palauttamaan ne varmistukset, niin sitten ollaan aika pitkällä. Joo, ja kyllähän sitten Jarikin tuossa esitti suoraan palveluna, että kaikki ei tarvitse itse tehdä, niin löytyy suoraan oikeastaan ne stepit teknisistä asioista, mitä voisi tehdä, niin sillä saataisiin se tietoturva edes jonnekin järkevälle tasolle. Nimittäin jokainen on kohde. Kyllä. Jos ei muuta, niin huonon tuurin takia. Se on ihan sama,
on se sitten Vitsekuri, on se tietokeskus, vai onko se keminmaalainen varaosaliike, jossa on 10 konetta. Kaikki kelpaa. Kyllä. Ja sitten täällä kysyttiin vielä, että loppuuko, anteeksi, mä voin nauramatta kysyä tätä, loppuuko tämä kissahiirileikki koskaan? Ja tästä oli sitten johdettu tällainen jatkokysymys, että miksi koiralla on märkä kirsu? Ja Juhis, mä annan tämän sun vastattavaksi. Toinen on helppo siihen sen sanoa, että mä opin sen siitä, kun koira herätti mun entinen koiravainaja herätti minut tökkimällä märällä kirsulla poskea tai silmäkulmaa. Mä olin päivätorkuilla, mutta eihän tämä loppu ikinä tämä leikki. Koira tökki niin kauan, kun se oli elossa ja sitten se sai loppumaan. Että se on ruma tapa sanoa se asia, mutta millä tämä loppuisi? Tämä on toisille, tämä on niiden tapa ansaita isoja rahoja. Valtiolliset pelureille tämä on tapa joko hankkia tietoa tai aiheuttaa vahinkoa. Ja vielä sen päälle, että näissä molemmissa tapauksissa kiinni jäämisriski on aivan liki olematon. Totta on, mutta todistakaa. Kyllä, hyvä. Kiitos oikein paljon. Tässä oli meidän ennakkokysymysosio. Tuonne on muutama kysymys tullut nyt webinaarin aikana. Ehittäisikö me napata sieltä? Me ollaan vähän yliajalla. Mutta mitä sanoo meidän asiantuntijat? Mä voisin nämä SMS-jutut heittää ihan suoraan. Tosi koska hyvä. Idea on nyt siinä, että se SMS-viesti siihen, että kirjaudu sinne sun 365 tulee jotain konnalta, eikä suinkaan Microsoftilta. Mä kirjoitan sinne sen mun sähköpostiosoitteen ja mun salasanan. Se meneekin niille konnille. Konnat välittää sen Microsoftille ja Microsoftilta tulee tekstiviestipyyntö niille konnille kohdistettuna. Ne lähettää sen mulle sen pyynnön ja minä katson mun puhelimesta, juu, se tekstiviesti tuli näköjään 123456 ja kirjoitan sen kiltisti, painan enteriä. Se menee konnille takaisin, jotka lähettää sen tiedon Microsoftille ja ne kirjautuu mun tunnuksilla sisään sinne. Ja mä ihmettelin, eikö mä pääsykään sisään? No ne oli varmaan taas nämä yhteydet vaan pätki. Hyvä, sitten pahimmillaan siellä on puhelimeen asennettu softa, joka lukee niitä tekstiviestejä, mitä sinne tulee. Eli sekin mahdollisuus siellä on olemassa, että kyllä se autentikaattori on vaikeampi hyökkääjälle kiertää kuin pelkkä tekstiviesti. Sitten minulla on yksi irto, mikä äkkiä voin sanoa, että miksi F-Securen, siis Vitsecuren tuotteet ei pakotetusti skannaa USB-tikkuja. Tässä Elements-ratkaisussa se on määriteltävissä pakollinen skannaus. Se ei ole päällä oletuksena, mutta sen saa päälle jopa sillä lailla, että käyttäjä ei edes huomaa. Käyttäjälle ei kerrota koko skannaamisesta mitään, ei edes tuloksia. Siinä on taustalla ehkä se, että USB-tikulla voi olla paljon tavaraa ja se tiedonsiirto, varsinkin USB-2-väylää pitkin, niin se kestää aikansa, että ne saadaan kaikki skannattua. Niin me skannataan vain siinä kohtaa, kun sieltä USB-tikulta käynnistetään joku ohjelma tai tiedosto avataan, niin tämmöinen on-demand-skannaus on siellä käytössä oletuksena. Hyvä. Kiitokset. Vieläkö Juhis ja Ville poimii sieltä vastattavakseen kysymyksen? Mä voisin tässä vaiheessa sanoa, että jos on jotain kysyttävää, niin kysy siellä palautelomakkeella. Sä voit silloin avoin kenttä, niin meille voi laittaa kysyttävää ja myös Vitsecuren asiantuntijoille, niin me palataan sitten asiaan mahdollisimman pian, että jos on joku sellainen. Joo. Ja meille, minulle ja Villelle, niin tuolla nyt sen verran voisin puhua tuosta, mitä mieltä yleistä tietoturvakoulutuksesta. Anteeksi, me ruun kurkkiin vähän lähemmäksi, että me näen, kun on niin pientä. Ensimmäinen viesti on, että älä klikkaa linkkejä ja niin edelleen. Niin eli ensin koulutetaan, mitä ei tehdä, sitten kuitenkin vaaditaan rikkomaan. Tämä on hankala asia. Nämä on esimerkkien kautta nämä asiat toimia. Oikeastaan tämmöiset, tämäkin webinaari, mitä olen pidetty, on tehnyt just sitä. Tietoisuuden nostaminen on se asia, mitä me tehdään. Ei tämä mene käskyttämällä läpi oikein millään. Joo, ja se, että jos menet klikkaamaan linkkiä, niin sä voisit katsoa, että mihin se linkki oikeasti johtaa, eikä vaan sillä, että jos siinä lukee Vitsecuren logo ja sä klikkaat siitä, niin kyllä se varmaan Vitsecurella menee, vai meneekö hän sittenkään.
sen voi katsoa, viet hiiren siihen linkin päälle ja katsot, mihin se oikeasti johtaa. Te varo puhelimissa niitä linkkejä. Puhelimella se onkin paljon vaikeampaa sitten katsoa se linkin sisältö. Hyvä, kiitokset. Nyt kello on 3:06, niin onko aika laittaa pillit pussiin ja kiittää meidän tämän päivän huikeita asiantuntijoita. Kiitos minun ja Jassun puolesta Villelle, Juhikselle ja Jarille, ja erittäin lämmin kiitos kaikille teille, jotka osallistuitte tähän kyberturvallisuuswebinaariin. Ja muistakaa arvontaa ja aggregaatti. Chatissa linkki palautelovakkeeseen. Kiitos oikein paljon Tietokeskuksen puolesta. Kiitos. Kiitos. Kiitos.